Sammuta se heti ja seuraa minua. En. Mitä luulet tekeväsi? Käynnistän uuden ohjelman. Toivottavasti se toimii. Minkä ohjelman? Paluu menneisyyteen. Mitä oikein tapahtui? Mitä me tehdään täällä? Tässähän me oltiin eilen. Eikä vain... Einstein, sä oot Nero. Se paluu menneisyyteen toimi. Mitä? Mistä te puhutte? Etkö sä unohtanut supertietokonetta ja Liokoa ja mun liilaa kissapukua? Tiedättekö te Liekosta? Miten ihmeessä? Outoa. Paluu menneisyyteen ei ihan toiminut hänellä. Tule, me kerrotaan sulle. Mutta miksen mä muista yhtään mitään? Ehkä koska oli täynnä jotain digitalisoitu Liokoon. Voi olla. No huomenna mä menen tehtaalle heti aamulla ja skannaan itse. Ei Jeremy, sä tiedät, että supertietokone pitää sammuttaa. Se on liian vaarallinen. Mutta Maija... Aeliita, kun menin torniin, mä muistin nimeni. Ailiita. Parempi kuin Maija. Entä sun materialisointi? Mä lupasin. Mä yritän vielä yhden yön ajan, Jouko. Mä keksin keinon. Okei. Kiitos teille. Me tullaan aamulla labraan katsomaan, kuinka sulla menee. Uri! Mitä sä teet siellä? Mä odotin sua tonnin. Mua ei ole ennen odotutettu. Kertoisen ekakin. Ja anteeksi, olen ystävieni kanssa. Sä saat maksaa tän puolikkosen Uri! Mulla on huono fiilis tosta tytöstä. Se aiheuttaa meille vielä paljon harmia. Moi. No, löytyykö mitään? Joo. Sana. Sana, mikä se on? Supervaarallinen ohjelma, kuin virus, joka hallitsee sähköä ja aktivoi torneja Liokossa päästäkseen teidän maailmaanne. Eli punainen torni, sähköhirviöissä symboli ja Liokon hirviöt ovat kaikki Xanan-töitä. Niin. Vain Ailiita voi vastustaa sitä deaktivoimalla torni, jota Xana käyttää hyökätäkseen täällä. Tosi kiva. Entä Aelita materialisointi? Onnistuu, mutta tarvitsen aikaa. Se on vaarallista. Xana voi hyökätä milloin vain. Ole järkevä, Jeremy. Koko kone on parasta sammuttaa. Nyt kun osataan neutralisoida Xana, viedään vain Aelita aktiiviselle tornille. Me voidaan torjua hyökkäykset sillä aikaa, kun Einstein keksii, miten Aelita materialisoidaan. Vaarallista, mutta oikein. Mehän ollaan Liokosotureita, vai mitä? Joo! Pystytkö tosiaan siihen? Ei mua turhaan sanota Einsteiniksi. Pari viikon päästä sä olet täällä. Sillä välin muistakaa meidän sopimus. Ei hätää, me osataan pitää salaisuus.